Tuntuuko se ikinä, että se on niinku kaatunut sisään kumpaankaan suuntaan, niinku vasemmalta tai oikealle? Jää just nää harjoitukset. Se iso ympyrä vähän kerran. Saat vähän välimatkaa. Taas kyllä se heppaa työntää kohti sun kahta ohjaa. Suvarami eteen, sujuminen, seuraa. Käännä hitaasti päästä, käännä hitaasti päästä. Sujumpaa, jatka ravi, älä hidasta, taivota oikealle, mene sen kanssa. Jee. Tää alkaa näyttää normaalista perus ravilta. Good. Kuti. Ja löydä ravitahti, vakaa. Hyvät kulmat taas, kun ne saadaan astuttua oikealle. Voit tulla pikkasen avomaisessa asennossa tänne päin sitten make. Vähän avotaivutusmaisena se hevonen. Ja sit hellittelet oikeasta aina kun voit. Pidätys, hellitys, taivutus, pidätys, hellitys, taivutus. Noin, että se paine ei kasva pitkään. Se oli jo parempi. Ja pidempään se kasvaa se paine. Tuu uudestaan samalla lailla. Sieltä tuut seinälle, pidätä, hellitä, taivuta, hellitä. Avotaivutus, hellitys. Avotaivutus, hellitys. Hyvä. Näin. Sä tiedät, toi hevonen vihaa sitä, että se paine kasvaa. Sä et saa tehdä sitä. Muuten se menee selättömäksi ja kovaksi. Sitten makekin tulee pikkuhiljaa raviin. Toi vaartusarvioiden siirtymisen pikkuhiljaa. Hyvä make. Erittäin hyvä make. Onko se kevyt? Onko se pehmeä? Erittäin järkevää ravia tossa make. Voit keventää. On tärkeää, että se voi odottaa. Ja sit varkku voi pikkuhiljaa keventää. Tosi kiva päivä tänään.